Käyttösopimus. Tämä loppuun lukihan jatkosopimus tehdään sinun ja vuorokautisten välille. Tämä sopimus oikeuttaa sinut käyttämään vuorokautisia tässä sopimuksessa sovitavien sopimusehtojen mukaisesti. Tämä sopimus kattaa loppuun lukihan oikeudet, mutta ei mintisopimusta. Vuorokautiset omistaa edelleen nimen ja leden sisältöön liittyvät immateriaalioikeudet. Lukemalla tai käyttämällä vuorokautisia hyväksyttämän sopimukset sopimusedot. Hyväksy sopimusehtoja tässä, et ole oikeutettu lukemaan lehteä. Lehti sisältäen sen kaikki kuvat, valokuvat, ja tekstit eivät ole vuorokautisten omistuksessa ja sitä ei suojaa tekijänoikeuslait eivätkä kansainväliset tekijänoikeussopimukset. Lue tämä sopimus huolellisesti ennen leden eteenpäin jatkamista, repimistä tai käyttämistä. Jos luet tältä sivulta eteenpäin, avaat lehteä enempää ja varrat tai käytät sitä muun tarkoitukseen, hyväksyt toiminnan ja tämän sopimuksen sopimusedot. Jos et hyväksy kaikkia tämän sopimuksen etoja, peruuta lukeminen sekä tuoa tai palauta lehti sekä siihen kuuluva dokumentointi vuorimieskijäntiltä on eje. Huomio, leden lukeminen on alistettua ja kirjoitettujen sopimusetojen aje. Leden käyttäminen osoittaa, että olet hyväksynyt sopimusedot. Jos et hyväksy näitä sopimusetoja et ole oikeutettu käyttämään tätä julkaisua. 1. Lisenssi. Vuorokautiset myöntaa sinulle luvan käyttää kyseistä julkaisuversiota ilman yksinoikeutta ja siirto-oikeutta. Leden käyttölupa tarkoittaa leden selailua, plärailia, fiirailua tai hopalukemista. Leden käyttämiseen mukaan lukien ilmaisen koeajan käyttämiseen sovelletaan tämän sopimuksen kotien 2 ja 3 etoja. 2. Loppukäyttäjän oikeudet. Vuorokautiset ei kerää käyttää tietoja leden käyttämisestä tai käyttä mitään tietoa raportointi- ja laskutustarkoituksiin. Tämän lisäksi palautetta ei kerätä lukihoilta todistaen painovireiden korjaamisen tai julkaisujen käyttämisen. Tällaisen tiedon keräämiseen sovelletaan ajaselitet ja eksplisiten käytäntöä, privakipoliisi. Jos olet romunnut useamman leden voitase teidän etäkän reunurseje tai muulle sopivan kokoiselle alustaje sen mukaisesti kuinka monta lehteä olet hankkinut. Lehtien lukumäärä kertoo kuinka suuri kusipää tai idiootti olet. Voitte vaiden kopion ledestä magneettiselle mediaje arkistoitavaksi varmuuskopioksi kunhan kopiota ei muokata alkuperäisesti. Kun kuulet tämän äänen, käännä sivua. Vuorieläin on Suomessa havaittava laji, joka on määritetty viime vuosien aikana uhanalaiseksi, sillä sen levinneisyyttä ei ole onnistuttu tarkasti kartoittamaan. Tämä olento on laumaeläin, vaikka joillain yksilöillä onkin taipumusta sooloiluun. Esimerkiksi vuorieläinten keskuudessa esiintyvä alfa on varsin hurja näky. Tämä voimakas yksilö on taistellut tiensä johtajaksi ja tekee selväksi asemansa. Rakkaat kiltalaiset, vuoden alku on ollut aikamoista vuoristorataa niin sään kuin oman elämänkin kannalta. Välillä ollaan oltu pakkasen puolella ja pinna kireellä, mutta välillä aurinko paistaa, kevät tekee tuloaan ja kaikki tuntuu sujuvan kuin rasvattu. Eli muutosta on ollut jos jonkun moista. Muutoksen ilmapiiristä on havaittavissa myös Killassa. Ensimmäistä kertaa Killan raati koostuu vain meistä, kandiuudistuksen uhreista, ja paineet onnistumisessaan ja uudistumisessaan ovat kovat. Onneksi koko raati on enemmänkin kuin innoissaan tulevan vuoden haasteista ja mahdollisuuksista. Ja uskonkin, että tästä vuodesta voi tulla jotain aivan huikeeta niin meille raadille kuin koko Killallekin. Toinen selkeä muutos, minkä varmasti jokainen kiltalainen tulee huomaamaan, on kiltahuoneen muutto. Itse ainakin odotan muuttoa innolla, sillä muuton jälkeen pääsemme tekemään enemmän yhteistyötä prosesseikkareiden kanssa ja uudistamaan omaa ulosantiamme. Saamme itse rakentamaan kiltahuonetta jälleen täysin oman näköiseksi ja kehitellä sinne kaikkea muuta mielenkiintoista. Muutokset eivät siis aina olekaan niin pahasta kuin muutosvastarinnat oksiltaan huutelevat. Sillä ilman muutosta ei voi tapahtua kehitystä. Ja missä me olisimme ilman kehitystä? Varmaan edelleenkin vailla perustamista. Kehitys tuo mukanaan uusia jännittäviä asioita, joten nautikaamme siitä, että saamme olla osa jatkuvasti kehittyvää kiltaa sekä sen tuomia uusia kokemuksia ja seikkailuita. Muutosvastarinnattomin terveisin
Villiinä eikä heimo, puheenjohtaja. Oi vittu. Vaikka alfan koetaankin olevan johtaja, kunnioitus vanhempia, kokeneempia yksilöitä kohtaan on vahva. Nämä vanhemmat yksilöt asustavat aivan lähialueella omassa pienemmässä laumassaan. He pohtivat vuorieläinten maailman ymmärryksen tärkeimpiä asioita ja saattavat joskus näyttäytyä päälauman keskuudessa. Menkäämme hieman lähemmäs. Laboratoriosta kuuluu raivokas naputtelu. Oven raosta voi nähdä vuorimieskillan Oltermannin lempipuuhissaan, eli töissä. Oltermanni käyskentelee reviirillään vahtien laumansa työtahtiin. Ominaista tälle yksilölle on kyltymätön halu pyrkiä parhaaseen tulokseen. Kun vaara lauman laiskottelusta uhkaa, Oltermanni vetäytyy pesäänsä, eli työhuoneeseensa, jota koristavat kullatut hiirilevyt ja Kiinan tuliaiset. Oltermannin lempijuoma onkin vihreä tee. Innostuessaan Oltermannin flowlle ei tule loppua, ja laumankin on vaikea pysyä perässä. Vaikka Oltermanni ei olekaan laumansa vanhin, hän toimii silti moraalisena johtajana ja äitihahmona, kun hän opettaa nuoria tieteentekijöitä ensiaskeleillaan. Vaaran uhatessa Oltermanni puolustaa raivokkaasti laumansa ja heidän oikeuksiaan. Siirtykäämme kuuntelemaan Oltermannin innostavaa puhetta laumalleen. Kansalaiset, medborgare. My name is Lundström, Mari Lundström. Haluan aloittaa hyvistä uutisista. Uusi projekti alkaa huhtikuussa, nimeltään METYK, eli metalliteollisuuden ympäristö- ja kiertotalousprojekti. Projektissa tehdään tutkimusta koskien akku- ja batterijätteen kierrätystä 6 hengen tehotiimillä. Hommat etenevät hyvin. Tutkimusryhmämme on laajentunut taas tänäkin vuonna jo uusilla kasvoilla. Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. Me ollaan sankareita elämän, ihan jokainen. Jatketaan samaan malliin tätä vuotta. Kaikki jaksavat tehdä 80 tuntista viikkoa. Hei, en sitä salaa. Näillä teillä loppuun palaa. Tinakenkäni on sulaa laavaa. Tähän loppuun vielä korjaus lempiartistini eli Cheekin väitteeseen, että timantit olisivat ikuisia. Timantithan eivät ole ikuisia. Mutta ei hätää, lähetin tästä jo Jarelle sähköpostia ja Jare lupasi minulle henkilökohtaisesti, että jatkossa hän kysyy laboratoriomme mielipidettä tieteellisiin kysymyksiin, varsinkin kultaan liittyen. Joten sayonarasta vaan, jippi-kai-jei-jei matöf. Vuorieläimiä on monenlaisia. Laumassa kuitenkin erottuu myös nuorten yksilöiden keskuudessa useampi vahvempi persoona, jotka ovat omaksuneet vastuun lauman ravinnon saannista ja henkisestä hyvinvoinnista. Vuorieläimillä on taipumuksia vaeltaa pitkiäkin matkoja kaukaisiin maihin etsimään uusia mahdollisuuksia. Joidenkin yksilöiden on huomattu kommunikoivan lauman kanssa näiden pitkien matkojensakin aikana. Seuraava näyte tästä on onnistuttu saamaan nauhalle. No. Ole hyvä ja käänne kasetti.